Morjesta, moi! Se on X tässä todella pitkästä aikaa. Joo, mä ajattelin pelailla vähän Alan Wakea teille. Mä oon kerran aiemmin pelannut tän läpi Xboxilla aikoinaan, silloin useampi vuosi takaperin. Mutta nyt tää on vähän uudempi kokemus. Mä en tiedä, onko mun videolla enää edes katsojia, uskoako kukaan, että multa on uutta videota tulossa ollenkaan enää. Mutta tässä nyt ois kuitenkin. Mulla on tässä nyt semmonen pieni tovi, että mä kerkeen pelaileen. Ja ajattelin, että mä nyt pelailen tän, kun tää on semmonen peli, joka mun on pitänyt pelata pidemmän pidemmän aikaa nauhalle asti. Ja tää on ollut semmonen pieni ikuisuusprojekti tää mun comebackini tässä, ja mä oon todella pahoillani, että se on kestänyt näin helvetin kauan. Ja pistetään peli käyntiin. Mä oon tosiaan Xboxilla pelannut tän, mä pelaan nyt PC:llä. Ihan ensimmäistä kertaa käynnistelen ja noin poispäin. No mä höpöttelen tähän päälle. Siis tosiaan, mulla on ollut tässä niin paljon töitä, niin paljon koulua ja kaikkea muuta, että mulla ei ihan oikeasti yksinkertaisesti ole ollut vapaa-aikaa juuri ollenkaan. Ja tälläkin hetkellä mä olen töissä, tällä hetkellä tai oikeastaan korjaan työharjoittelussa Yleisradio Oy:llä. Ja siellä Yle Draaman puolella olen valoharjoittelijana, eli draamasarjoja valaisemassa. On myös vähän Galaxy-lasten ohjelmaa sun muuta tullut tehtyä, mutta ei sen suurempia. Sitten samalla mä oon myös... No joo, mä höpöttelen sitten varmaan vähän myös tähän sitten tämän alkuvideon jälkeen. Snap! He was dead. I was convinced they'd put me in jail and I would never see Alice again. Whoa. Oh no. Bum, bum, bum. Anteeks. Mä taas pilaan tunnelman. Suddenly his body was gone. Episode 1, Nightmare. I was in shock from the crash. I could hardly stand my feet. Ooh. Yo. Look up to the light. Mitä mun hiiri sekoilee? Reverse. No, please don't. Yes. Examine. The radiator had broken when I hit the hitchhiker. The car wasn't going anywhere. Joo. Siellä on Mr. Alan Wakein kirja. Mitähän tää mun hiireni nyt sekoile? Se hidastele. I knew there was something important waiting for me there. Joo, ihan pikku hetki. Joo. Mulla oli tosiaan tässä myös semmonen pieni ajanjakso, että mä en omistanut ollenkaan tietokonetta. Jo, mikä tietty on niinku iso miinus ollut varsinkin näiden videoiden tekemisen niiden jatkamisen suhteen, koska mulla ei ole ollut mitään laitetta, millä tehdä videoita. Get to the lighthouse. Sinne siis on mentävä. Mutta tuolla kiiltelee jotakin. Se on termospullo. I'd have to find another way to the lighthouse. Jep.
1/100. En aio tosiaan mitenkään keräillä tätä 100-prosenttisesti läpi, vaan pelailla ihan vaan silleen kohtalaisen kasuaalisti. Niin tosiaan, mä nyt sitten oon hankkinut uuden jytäkyrpäkoneen itselleni ja tällä pääasiassa niinku työkoneeksi itselleni oon hankkinut, kun tulee tota videoeditointia ja muuta sellaista tehtyä aika paljon. Hei, mä teen semmosen, että mä tsekkaan äänentasot ja be right back. And we're back. Joo. Nää mun äänentasot nyt on mitä on. Mulla on tulossa uusi mikrofoni tällä hetkellä as we speak postista. Joten joudutte nyt selviämään tällä meikäläinen. Hyi saatana! Play with people's lives and kill them when you think it adds to the drama. You're in this story now, and I'll make you suffer. Hey, saatana! Hey, saatana! Mä en yhtään muistanut, että tänne pelottava peli. It's not like your stories are any good. Not like they have any artistic merit. You're a lousy writer. Cheap thrills and pretentious shit. That's all you're good for. Just look at me. Look at your work. Ei saatana, se tulee. Älä tuu. Ei vittu. Mä en yhtään muistanut, että tänne ei saatana pelottava. Anna tulla. Hirveä kuumotus. Ei vittu. Mä oon kyllä ihan järjetön paskahousu, koska tää on mun mielestä ihan uskomattoman pelottava. Ei! Ei apua! What? Ei. Mene! Juokse vitu läski! Juokse! Mene! Miksei tää jaksa juosta? Muista tästä pelistä niinku mitään. Tää on tosiaan huomattavasti kuumottavampi kokemus kuin mä muistan. I was trapped. There was no way out. Oho. Pois. Mistä mä pääsen pois?
Mistä mä pääsen pois? Apua! Follow the light. You are hurt. You should go into the light. You are only safe there. Okei. Joo. En... Mä en muista tästä pelistä yhtään mitään. Sori, että mä myös on vähän hiljaa. Mulla on tää mun... I have something important to tell you. It goes like this. For he did not know that beyond the lake he called home lies a deeper, darker ocean green. Where waves are both wilder and more serene. To its ports I've been. To its ports I've been. Do you understand? No. Follow my light. Okei. Okay. Joo, tosiaan mulla on saattanut tää mun höpöttelytaitoni vähän ruostua tässä niinku vuosien saatossa. There's no time. I can only show you the most important thing. The hitchhiker has been taken over by the dark presence. You can't hurt him now. The darkness protects him from all harm. Only light can drive the darkness away and make him vulnerable again. Here, take the light. Turn your flashlight toward him and burn the darkness away. Joo, jotakuinkin tälleen muistan tän toimineen. You did it. Now the darkness no longer protects him, but it's still inside, controlling him. He can't be saved. He's still a threat. He is still your enemy. Here, take the gun. Now you'll die. Kuole! Good. You've done well. Remember what I've taught you. That is all. I will give you back your Onko Max Paynein ääni näytteli? Taitaa olla. In the night, hauska. A terrible darkness was taking over the world. The lighthouse was the last safe place on Earth. Ah. Okei. Okay. Hei, mä sain saavutuksen. Hoi! Häh? Mihin se meni? Siellä! Lata! Shit. Sinne. Yes. Flare gun. Yes. Yes. Hyvä. Saatiin vähän aseitakin. Mä menen takas valo. Ei saatana. Tää on siis niinku ihan vitusti kuumottavampi peli kuin mä muistin. Hei, termos. Valoon. No niin, nyt mä hengitän syvään. Otan huikan longeroa. Ja. Let's menoks. Arvasin saatana. Ai saatana! Vare! Meistä! Ai! Niin huono pelaa!
Ei vittu, mun tarvii hakea toi termorikki uusiksi. Ah, no. Okei. Okay. Uusi yritys. Jaa, niin mun tarvii nääkin ottaa uusiksi täältä. Hyvä kun huomasin. Nyt saatte... Boom. Mwahaha. Valoon. Ei. I can keep this up. Ei. Ei. I can't keep this up forever. Termari. Hei, älä nyt saatana on noin heikko. Valoa kohti, valoa kohti! Ei, ei siihen! Ai. Uskomaton kuumotus. Miten mä... Siis tää on joku tutoriaali ja mä oon nyt jo ihan paskat housussa. Eikä tää silleen oo niinku mikään uskomattoman kuumottava. Tai no on... Siis tässä on tosi hyvä tunnelma. Lonkeroa. Just another nightmare. Everything's fine. You dozed off. Right. Anything more that than must dozed be off Alice. For tai kyllä mä sen tiedän. Mä oon tän pelannut kerran cheer läpi, up, niin handsome. Mä sanon. We're here. Anteeksi. Pahoittelun. Tulee vielä. Anteeksi ihan kauheesti. Tää on tosi rumaa. Mutta tää on kaunista. Vitsi, mä tykkään tästä pelistä kyllä. Vähän Twin Peaksia. Tai siis Bright Fallsia, sori. Köhkö. Vittu, mä kuolin oikeesti tutoriaalin aikana. Onko mä koskaan missään pelissä kuollut tutorialin aikana? Onko kukaan kuollut koskaan tutorialin aikana pelissä? Let's act like we're on vacation. Go stand next to that old gentleman there. I want a shot of you with the town in the background. Sure. I'll even give you a title for the shot. A city boy, moments before he got eaten by a bear. Hi. Hello there. You picked a good time to visit our town. Deerfest is just 2 weeks away. Deerfest, huh? Did you hear that, honey? You have a lovely wife. If you don't mind me saying, I'm Pat Maid, by the way. Nice to meet you. Yeah, I'm Alan Wake. I won't pretend I don't recognize a famous writer such as yourself, Mr. Wake. A pleasure. I'm an avid reader myself. I hope this isn't too presumptuous of me. Hmm. I'm the night host at the local radio station. Toi on se radiojuontaja, joka tulee kyllä pelin aikana myöhemmin tutuksi. I'm on vacation. In fact, I'd appreciate it if we could keep my being here just between the two of us. I'm sure you understand. Fair enough. You can trust me to be discreet. Not a hard man to track down if you change your mind, though. I hope you two have a lovely holiday. Kiitos. Meillä on hieno auto. Very nice. I got a couple of really good ones. And I see you made a friend. That's cute. Right. Yeah? Hey, bestseller. How's my favorite writer? Are you there yet? Barry. Yeah. We just got here.
Are the locals giving you Barry. Trouble? Just say the word and I'll hop on a plane and come make sure that you're left alone, Al. No, Barry, we're fine. Great, great. Just want to make sure you can relax and recharge. So, how is the place? Has it gotten your creative juices flowing? Barry, we're just settling in. Okay, Al. I'll call back later Joo. To make sure you're doing Sorry okay. Sorry taas, hiljaisuus. Sieltä soittaa tosiaan. Okay? Okay. Just looking out for you, buddy. Talk to you later. I love you too, Barry. Alanin kustantaja Barry. Barry is Barry. I can always turn off the phone. What did I tell you? Text message from Barry. He says hi to you too. Sinne ei pääse. Alan, we're here. Come on, let's get back to the car. Tommonen jättipeura. Dear Festia varten. Come on, Slowpoke. You get the full service here. I've made all the arrangements. I drive the car. I'll even carry the bags. All you have to do is drag your cute butt into the car and enjoy the ride. Yeah, sounds like you've got a lazy bastard for a husband. Yeah, but I got a thing for him. Come on, you lazy bastard. Let's go. Joo, joo, mennään, sori. Sori, mä oon vähän tämmönen, että mä tykkään jumittaa kuunnella niinku kaikki, mitä ihmiset puhuu. Niin edespäin. Ai, ai, ai. Alan, thank you for coming here with me. I love you too. Go on. I'll promise to behave. Tässä on kyllä maailman mahtavia huulisynkkä tässä pelissä. I've forgotten there were still places like this. Towns where everybody knew everybody. Welcome to the Odeer Diner. Hi, I was wondering if you could help me. I'm looking for... Mr. Wake. Alan, Wake. Oh, God! Jaa, kuinka ollakaan sieltä löytyi. Heti, heti faneja. I'm glad to hear that. Rose. Rose, I'm looking for Mr. Stuckey. Carl Stuckey? Carl? Of course, Mr. Wake. He must have gone to visit the restroom. He'll be back in a moment. I can't believe it. I've got all your books. I got the cutout from the bookstore when they took it out of the window. And you keep it here. Well, okay. Good for you. Right. So much for a quiet vacation. Mm-hmm. Try the coffee. Just don't blame me when you fall in love, because it'll break your heart when you have to leave. Rusty here is no longer human. Nothing but black coffee under a thin layer of skin. Yeah, that makes two of us. Selvä homma. Tää on tosiaan, tää on tämmönen oikein tosi Twin Peaks. Twin Peaks kahvila. I'm having a conversation with Alan Wake. Niin kun, aika lailla niin kun täynnä kaikkea Twin Peaks viittauksia. Are you on your own or is your wife with you? I can show you the town if you want. I get off work at 6. Thanks, Rose. We'll be sure to keep that in mind. Mm-hmm. Do me a favor, Sonny. I could really use a tune right now. Coconut, number 6 in the jukebox. I'd do it myself, but both of my legs have gone to sleep. Bad circulation. Yeah. Are you serious? Tässä on niinku todella mahtavia sivuhahmoja. Se on niinku näissä Remedin peleissä kyllä on niinku semmonen juttu oikein. Nää niinku kaikki nämä sivuhahmot on tosi jotenkin hyvin kirjoitettuja. Ja toi on oikeesti yksi maailman parhaita biisejä. You need to give it a good solid whack. You put the lime in yes, the coconut. That's my favorite tune. Coconut. Shut your mouth, you demented has been. Now that's what I'm talking about. Yes. Tää on niin hyvä biisi. I've died and gone to hell. Do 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 do. Lime in the coconut and drink em both up. Joo. Siellä on keittiö, jossa ei oo ketään. Hei, termari. Otetaan se. Eikö toimi? Se on tota... Siinä on
taas vähän niinku Twin Peaksin halkoneiti. Don't go in there, young man. You can hurt yourself in the dark. I think I can handle it, ma'am. I didn't want to wait. I wanted to find Stucky, to get the key and get out as soon as possible. The waitress was giving me a headache. Overeager fans always did. Ja mun näppäimistä lopetti toimintansa äsken. No niin. Täällä on tosi pimeät. Kop kop. Hello. Joo. Mr. Stucky? Carl couldn't make it. Unfortunately, he was taken ill. Dun, dun, dun. But I have the key for you and instructions on how to get to the lake. Okay. I wish you a good stay in my home. Mä en kyllä muista yhtään. I'll come back to check how you've settled in. Kuka tää nuori neitokainen on? I insist. Thanks. Cauldron Lake is a special place, very inspiring. Yeah, I have to go now. But we'll see you late. Wait a sec. I've got something to ask you. I'm so happy this could be arranged. Yeah. Yeah, but no, but yeah. You got lucky this time, young man. You can hurt yourself in the dark. This really ought to be fixed, and then I must remind Sarah to change the lights at the station. It's been too long already. Joo. Okei. Okay. Mä käyn kysäsemmässä vielä siltä naiselta jotakin. I haven't seen her leave, but the old lady was gone. Don don don. Tota mä yritin näyttää äsken, mutta se ei mennyt ihan putkeen. No. Even that sounds better than your singing. Are you all right? Splendid! Are you okay? It swells up like a balloon if I lift anything heavier than a spoon. Yeah. Splendid, splendid. It's been a long time, Tom. Good to see you. Hey. You happen to have a bottle on, would you, Tom? I wish. Sorry. My name is not Tom. The Andersons, they're, local musicians. We're waiting for Dr. Hartman to come pick them up. They wanted off from his clinic at the Cauldron Lake Lodge. Okay. Yeah, Alice. Turi. Turi. Bye-bye. Tuli juuri sopivasti. Mission accomplished. The key and the directions. My hero. I got some flashlights, just in case. Hyvä. Hey, wait! Mrs. Wake! Your keys! That diner was a real nut house. Can you believe this place? This would make a wonderful setting for a book. We're supposed to be on vacation, Alice. I'll figure it out when we get back home. Okay? Okay. We can talk about this later. Batman here on KBFF. I didn't want to talk about it. I wanted to bury my head in sand. Here's another one of my favorites to go with it. Once upon a time, I was a successful writer, but that was a long time ago. I hadn't been able to write a word in 2 years. Not since my last book. Mikä on tää huono valinta? Tää on niin super tarinanvetoinen peli, että mä en kyllä voi hypätellä. Toisaalta ihan sama, tää on hyvä peli ja toivottavasti tykkäätte katsella hyvää tarinankerrontaa. Tässä on mielettömän hyvä soundtrack tässä pelissä. Tietysti vaan mun mielestä, mutta kai munkin mielipiteellä on jotain väliä. It's gorgeous, Alan. It's something, all right.
Don't worry, honey. I'll get you inside safe and sound before it gets dark. And I've got the flashlight. I know. I'm okay. Alice had a phobia. The fear of darkness. I wanted to make sure we were inside with the lights on before sunset. Siitäkin huolimatta, aion lähteä juokseen täysin päinvastaiseen suuntaan. Sorry. Koska mun neuroosi siitä, koska mä muistelisin, että täällä oli jotain. En tosin ole yhtään varma, mutta todennäköisesti täällä on jotain, koska tänne pääsee ylipäänsä. Mä koitin painaa shiftiä, että tää sprinttais, mutta kun ei oo toimintaa actionia päällä, niin ei tänne. Tää meidän sankari ei osaa juosta. Ha! Ainakin täällä on termari ja... The cabin obviously got its name from the shape of the island. It looked like a giant bird leg. Alice had mentioned that the lake was a caldera. There was a dormant volcano under it. Ooh. Siisti. Mäkin haluun tonne. Voinko mä viedä tän mukanani? Ehkä mä en rupee nyt. Pääsenkö mä nopeammin, jos mä hypin tonne alas? Ainakaan noita korkeampia hyppyjä ei kannata tehdä, koska ne näyttää vaan hidastavan vauhtia. Anteeksi, jos mun ääni muuten on vähän nuhanen tai jotain. Tosin tää mikrofoni tässä headsetissä, joka mulla on tässä kaulan ympärillä, koska mulla on itse asiassa toiset kuulokkeet päässä. Tää on vähän omituinen setti. Tää mikä mulla tässä on. Tules nyt Alice, jos haluat hyvän sään aikana päästä pieneen majataloomme. Birdleg Cabin. Joku pelaa Team Fortress 2. No, shoutout Rederkille tuli siinä nyt sitten, koska se ilmeisesti oli se henkilö. Joo. En mä mene tonne cabiniin ennen kuin mä olen nopeasti sekannut ympäristöni. Oh shit, mun puhelimeni soi. Mun pitää pistää pauselle hetkeksi, jatketaan ihan kohta.